Se on Antto Jyrö täällä taas. Sulapura kohti vahvempaa ja lihaksikkaampaa kehoa. Ja koska mulle ei tullut taas vähän aikaa videoita, niin mä en aio laittaa teille yhtä videota, vaan peräti kaksi videota tämän päivän aikana. Ja tässä ensimmäisessä mä halusin puhua siitä asiasta, kuinka varmistat kehityksen kuntosalilla. Eli käytännössä, että sun aikas ja panostus ei mene hukkaan. Kuka haluaisi tuhlata aikaa? En mä ainakaan niin käy töissä, jos mä en saa siitä palkkaa. Tai kävistöissä. Eli se on absoluuttisesti semmoinen asia, mitä mä rakastan. No suurimmalla osalla meistä se ei ole kovin realistinen asia, että se on se ihan lemppari asia. Mä kyllä sanon, että jokaisen pitäisi pyrkiä siihen, että se työkin olisi semmoinen, että kun sä herät aamulla, niin sulla on sua jo suoraan sanottuna vitulta lähteä sinne, vaan sä olisit innoissasi. Jos vaan suinkin mahdollista. Mutta takaisin asiaan. Eli miten sä taat sen, että kehitystä tulee? Eli helpoin tapa saada kehitystä on kehittää yksinkertaisesti. Ja mitä tämä käytännössä tarkoittaa on se, että jos sä haluat saada lisää voimaa, sä haluat punertaa penkistä enemmän painoa, niin sun kannattaa ehdottomasti pitää huoli siitä, että sä teet enemmän kuin sä oot tehnyt ennen. Eli jos sä saat tehtyä penkistä vaikka 100 kilolla 18, niin sä olisit tulevaisuudessa tehtyä sillä 10, 12, 12. Mutta miten tämä käytännössä toimii, niin kannattaa aina kirjata sun tulokset. Kannattaa käyttää fiksua treeniohjelmaa ja noudattaa sitä, pyrkiä progressioon. Progressio on kaiken A ja O. Ja mä voin melkein luvata, että suurimmalla osalla meistä, että jos meidän painot nousee isoissa perusliikkeissä, niin lihaskin kasvaa. Okei, tietyssä määrin. Että esimerkiksi mun mielestä taas rintadippi, eli dippi tehtynä silleen, että sä et ole ihan pystysuunnassa, vaan sulla jäät pikkusen eteenpäin. Käy rintalihaksiin paremmin kuin tavallinen penkipunnerus. Ja niin poispäin. Tai vaikka tehtynä kyykky, low bari, ottaa enemmän perseeseen ja alaselkään, kun sitten taas high bari ottaa enemmän tuonne etureisiin. Eli jos saat kasvattaa isot etureidit, niin mun mielestä high bari ja etukyykky on paremmat liikkeessä. Mutta taas, takaisin asiaan, progressio. Liikkeessä voimankehityksessä ehdottomasti se, että sä saat tehtyä enemmän kuin viimeksi. Joko sä nostat painoa, teet enemmän toistoja, teet enemmän sarjoja, ja mitä taas teet, pidä kirjaa siitä, treenivihko. Mielellä aina mukana. Voi kirjata myös nettiin tai mihin taas puhelimeen, mutta mä tykkään pitää ihan normaalia kynää ja vihkoa. Ja siitä ehkä kirjoitan sitten nettiin myöhemmin muistiin, että ne pysyy tallessa. Yes. Eli sarjapainon progressio näin yksinkertaisesti. Sitten, jos sä haluat, että sun paino nousee ja sä saat lisää massaa, niin kannattaa pitää huoli, että sun paino nousee kanssa. Jos vaan viisareen liikuu eteenpäin, niin et sä saa lisää massaa. Et samapainoisena tai jos paino tippuu, niin luultavasti lihas ei kasva silloin. Ja sama pätee sitten rasvan polttoon. Eli viisainen pitää tippua alaspäin. Jos sä haluat tiputtaa painoa, sen pitää tippua alaspäin. Eli pidä kirjaa siitä. Ja sun ei tarvi joka päivä käydä siinä puntarilla, mutta ei sen pari kertaa viikossa käyt katsomassa aamupainoa, kun oot käynyt aamukusella tai mitä tahansa. Ja kirjat sitä, sen pitää liikkua alaspäin. Ei liian nopeasti, ei liian hitaasti. Avot puoli kiloa viikossa painotiputuksessa, avot puoli kiloa viikossa painon nousussa. Voi olla myös hitaampi, jos haluaa minimoida rasvan nousu, mutta pääasia on se, että se ylipäätään liikkuu. Eli progressio on ensi asiassa. Sitten voi tehdä muitakin mittauksia. Esimerkiksi niin jos on kehorakennus on päätavoitteinen, niin voi alkaa niin seurata yksilöllisiä lihaksia. Esimerkiksi niin käden ympärysmitta. Sä voit mitata, minkälainen ympärysmitta sulla on nytte. Tämä on myös hyvä tapa katsoa, jos toimii tietynlainen treenielmä, eli sä lisää treenivolumia, sä oot tehnyt 5 sarjaa hauksille kerran viikossa, sä rupeat tekemään 10 sarjaa hauksille 2 kertaa viikossa. Kasvaa kun sun käden ympärysmitta, jos ei kasva, niin sä et saa progressiota. Ja niin, hyvä. Eli kotiin vietävää tässä näin. Pidä huolta, että sä kehityt. Sarjapainot nousee. Kunto kasvaa. Lihakset kasvaa. Ympärysmitta kasvaa, vaan viisari liikkuu, kumpaan suuntaan sä aloitat sen. Liikkuu, paino nousee, paino tippuu, niin poispäin. Pidä huoli, että sä menet lähemmäs sun tavoitteita. Jes, ei mulla muuta tällä kertaa. Tilaa kanava, tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja niin, hyvä. Mennään ensi kerralla.